No niin, moi YouTube. Tää nyt on tällainen niin sanottu kanavan päivitysvideo. Eli tässä on vähän info nykyisestä ja tulevasta. Eli mä nyt tässä kuvaan mun mopoa. Ja sitten multa oli kysytty, että voinko mä tää peltoautolla ajovideoa. Mutta mä en voi tehdä, koska se on vähän paskana se auto. Ja sit siinä on sellainen vika, että siitä on jo kytkimme joku hydraali tai joku sylinteri jutska mennyt rikki. Eli siitä pitäisi koko moottori irrottaa ja kaikki. Eli niin, että se korjaus olisi enemmän kuin sen auton arvo. Ja että sellaista. Niin ja onhan mulla tämmönen toinenkin mopo vielä. Tästä tulee sitten ehkä video joskus myöhemmin. Näin, eli tähän loppuu vielä. Mä sanon, että tässä pressun alla on mun tuleva peltoauto. Eli Mazda 323. Mä en muista tarkalleen tästä niin paljon, eli mä vaihan sen mun Opelin tähän ja mun setä sitten jotain värkkää sitten mun Opelista, eli tonne videon kuvaukseen tulee sitten vähän enemmän tietoa tästä Mazdasta, eli semmoista.